Moi kaikille, olemme täällä nyt ja haluamme kutsua teitä. Tänä sunnuntaina on pääsiäinen ja meillä on tapahtuma nimeltä Muista minua. Ja Sonja, muistitko Jumala sinua vai muistitko sinä Jumala? Sekä Jumala muisti minua ja minä muistin häntä. Okay. Voisitko selittää Liisa? Kyllä, eli se päivä, kun Jumala muisti minua, oli päivä, kun sain Pyhän Hengen. Ja se oli myöskin se päivä, kun minä muistin häntä. Olin pitkään kantanut mukanani lapsuuden traumoja, vihaa. Ja kun sain Pyhän Hengen, niin Jumala muisti silloin minua, sain uuden elämän, eli synnyin uudelleen. Ja se oli myöskin se päivä, kun muistin, kuinka paljon Jumala minua rakastaa. Kiitos. Jumala muistaa vielä sinut. Joten tule tänä sunnuntaina.